Yeah, that's... Oh, vittu, mä oon swag. You don't have a chance! God mode. Vitsi, mä oon hienon näköinen. Mulla on vaan yksi silmä. Musta tuli gentleman. Hyvä. Ai niin spacea pohjaa, niin juoksee. Eitä kun painaa, niin se tähtää. Noni, sit pitää menti. Noni, yksi. Tuo vittu. Hei. Hei, bitch. Ämmä. Sieltä tulee iso äijä tuolta vasemmalta. Yksi tällainen... Tää... Turpa. Ja tosta ajaa. Mega boys, ai. Ai. No. The son of a... Joo, mä en kyllä tiedä mihin. Ja vittu Aasson pistää vittu örkkei turpaa ja vittu kuunnella Motorheadia. Ai saa. Huora. Noniin, mitäs sitten? Mä kerään ainakin näitä. Odota minua, minä tulen! Mitäs tästä tulee? Aha! Okei. No se on ihan sama kuin se oli siis Spaces. Armor is love. Apua! Armor is love. Armor is life. Armor is love. Mikä sieltä tulee? Mikä toi on? Joo, en kanssa kyllä tosiaan tiedä. Yksi sellainen mikä... Yksi. Toinen. Ai niitä on kaksi. Kyllä sä tiedät mitä se meinaa. Tuo auttaa. Joo, tää on 205-kelinen basso. Okei, en yliraakoinut. Oi joo, sieltä tulee kiveä. Mitä? Äiti! Baby! Tossa tollanen. Tästä tällainen. Ei. Aha. Nouse ylös! Vitun viiksivallu. Ei mut... Miten sä nyt tollasen saat henkiltä? Aha. Ja noita iskut niinku ylttyy suunnilleen kentän toisesta päästä. Kato. Oi, nice! Nyt on vaan noin. Kato kun mä räjätän tuon tynnyri. Jukes. Onks sullakin veitsi selässä? Ei. Sulla on veistä selässä. Näetkö tätä veitsen mun selässä? Nice. Joo, me sit muuten pystytään osuu toisimme, että... Varovasti sen sun rynkkys kanssa. Ai! Jaa, mitä tuolla tapahtuu? Mä en kanssa kyllä tosiaan tiedä, mutta sen mä kyllä sanoin, että jumalauta, tässä on kyllä ihan vitu hienot nää taustat ainakin. Älä. Mutta otetaan huomioon, että tää on helpoin vaikeustaso. Oikeesti. Joo. Mitä? What the... Mitä noi on? Joo, en kanssa kyllä tosiaan. Ne pamahtaa, okei. Musta tuntuu, että niitä pitää ampua tohon kivessäkin. Ei noi kuole. Kato mun naamaa. Oota sen aika swag. Minulla on viikset! Muistan kun ammuin kerran tuollaisen hippinen takapihalle, niin vuonna oliko se 68? Mitä vittu sä teet? Mitä vittu sä teet? Nyt on näyttää. Ja niinku sä juokset eteenpäin sitä yhtäkkiä muu palkkaa 2 askelta taaksepäin. Fuck this. Oi! Mid-air bonus. No näitä AD kannattaa tosiaan varmaan vähän paukuttaa perseeseen, apua. Joo, randomly granted moments of invisibility. No niin, nyt päästiin asian ytimeen. Mä oon invisible. Mikä oli? Tuu kuule tänne. Ai enpä sookaan enää. Saan mä kysyä, minkä takia noi patsaat ampuu meitä. No vittu, en mä tiedä, mä oon patsas. Yeah!
Tää on niin hyvä peli, että must tuli cheekki. Ai. Ai, sattuu. Ai, sattuu. Vittu, mä ei oo mitään hajua, mitä täällä tapahtuu. Sieltä tulee taas näitä vitu kivessäkkejä. Mitä kato vasemmalle. What? You what? Okei. You what, mate? Musta tuntuu, että tää peli yrittää niinku viittilöidä meidät jotenkin, että menkää tänne. Varmaan. Mä en tiedä miten, mutta jotenkin vaan tuli sellainen pieni kutina. Tick Fock covers the battlefield. Oh no. Ei saa. Pysy lähellä. Oi! Okei, ei ne kyllä kusettanut, kyllä tää aika tiukkaa on. Oi oi! Ai! Ai! Nyt ei oo yhtä armoria. Ai ai! Oi ai! Oi voi! Oi voi! Noi pallot sitten muuten jyrää näitä luuraakojakin. Joo, mutta ne tosiaan niinku, kuten aikaisemmin tuossa mainitsin, ne jyrää myös muut. Piosu. Mikä oli? Sä sanoi mua, että mä oon worthless corpse. Tuu ite vittu pistää näitä turpaa. Voi vittu, ihan oikeesti noit vitut... Noit sinisiä palloja niinku tippuu ihan joka reiästä. Skeleton. Ai vittu. Mitä? Niin hyvää kultaa. Mun. Noi. Niin hyvää kultaa. Mitä sanoit? Tuu tänne sanoa. Excellent. Quick, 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 my little thieves! You won. Daddy will be so proud. Born a legend. Vittu, mä tein